Morjesta vaan! Minä vastailen täällä taas teidän kysymyksiin ja tällä kertaa on luvassa semmonen kuin kannattaako ottaa lävistys? Semmoista aina kysytään vaikka jostain tietystä lävistyksestä, että onko järkeä ottaa napalävistys, jos on vaikka ollut rustolävistys, joka ei ole parantunut hirveän hyvin, tai kannattaako ottaa rustolävistys, kun kuulemma niissä menee kauan parantua, tai on lukenut internetistä, että tämmönen ja tommonen lävistys on huono tai jotain näin, niin mietitäänpäs sellaista. Mä oon täällä metsän siimeksessä hiippailemassa ja ajattelin, että nythän on hyvä aika vastata tähän. Yleisin, että kannattaako ottaa lävistys, on ehkä se, että mietitään, että paraneeko se ollenkaan. Voi olla joku kokemus vaikka vanhasta lävistyksestä, että se ei ole parantunut, että on ollut vaikka rustolävistys, joka ei ole koskaan parantunut. Mietitään, että kannattaako ottaa sitten vaikka napalävistystä, että kun rusto oli kipeä vuoden ja sitten se kasvoi ulos, tai noin kasvanut ulos ehkä, mutta otettiin pois. Tai toisinpäin, että on ollut vaikka napalävistys, joka on kasvanut ulos ja sitten mietitään, että kannattaako mun ikinä ottaa mitään lävistystä enää. Niin tähän on semmoinen vastaus, että lävistykset on tosi erilaisia toistensa kanssa, että niitä ei voi verrata suoraan silleen. Tietysti on niitä poikkeuksia, joilla ei vaikka mikään lävistys oikein meinaa koskaan parantua. Niin on sellaisiakin ihmisiä, mutta yleensä se on silleen, että jos vaikka on ollut rustossa lävistys ja se ei ole parantunut, niin siihen on sitten vaikuttanut esimerkiksi kuulokkeet tai sen päällä nukkuminen tietysti kaikista yleisin. Hiukset voi jäädä siihen kiinni. Ja tietysti tällaisia ongelmia ei vaikka navan kanssa ole ollenkaan. Et ei niitä voi silleen ajatella, että rusto ei parantunut, niin napa ei parantu. Tai sitten voi olla vaikka, että kulmalävistys on kasvanut ulos ja mietitään, että voinko mä sitten ottaa ollenkaan kieleen lävistystä vaikka. Niin kulma on tietysti ihan erilainen iho tässä näin, se hylkii. Tässä on tosi vähän monilla ihoa, niin se voi lähteä hylkimään ja kieli ei hylji mihinkään. Et jos sellaista miettii, että jos X ei parantunut, niin kannattaa ottaa X, niin yleensä se on ihan fine, että kannattaa koittaa, että ei niitä voi silleen suoraan verrata toisiinsa. Sitten jos on, että on internetistä vaikka saanut semmoisen kuvan, että täällä hyttysiä, semmoisen kuvan, että vaikka joku tietty lävistys ei parane, niin niitäkin internetissä tietysti ihmiset kirjoittelee mielellään silleen sellaisista asioista, jotka ei niillä ole onnistunut paljon helpommin kuin niistä, jotka on onnistunut. Että jos vaikka on silleen, että rustolävistykset ei koskaan parane, niin todennäköisesti sinne kirjoittelee sellaiset ihmiset, joilla ne ei ole parantunut tai tekee sellaisia videoita. Ja ne, joilla ne on parantunut, niin eihän niillä ole mitään tarvetta kirjoittaa sinne tai tehdä videoita aiheesta. Että sekin kannattaa vähän ottaa silleen puoliksi tosissaan nuo internetkirjoitukset. Ja monestihan niistä tulee vähän semmoisia meemejäkin, että niinku, jos on vaikka rustolävistys on hidas paranemaan, niin sitten siitä tulee semmoinen meemi, että hän ei koskaan parane ja näin. Ja jos ei ole kauheasti kokemusta lävistyksistä tai ei tiedä niistä, niin se voi ottaa sitten ihan tosissaan. Mutta on niissäkin tietysti jotain toden perää aina, totuuden siementä noissa jutuissa, että jotkut lävistykset on tietysti sellaisia, että jos on vaikka semmoinen ihminen, jolla ei ole hirveästi aikaa niiden parantamiseen tai ei kiinnosta semmoinen niinku taistelu, niin on jotain lävistyksiä, mitä ei sitten ehkä kannata lähteä ollenkaan yrittää. Vaikka joku poskilävistys on semmoinen, että niissä tosi usein menee kauan tai sitten ne ei vaan koskaan parane, niin ne voi olla sellaisia, että jos sulla ei ole hirveästi kokemusta lävistyksistä tai ei kiinnosta lähteä semmoiseen kuukausien taisteluun, niin sitten vaikka poskilävistys voi olla semmoinen, että ei sitä kannata lähteä sitten harrastamaan. Että tietysti vähän kannattaa niin kuin niihinkin internetjuttuihin luottaa ja miettiä lähinnä just sitä omaa kärsivällisyyttä, että jos on vähän kokemusta tai on ollut vaikka jotkut helpot lävistykset, joku korvalehti vaan, niin kannattaako sitten hypätä suoraan siihen deep endiin, jos ei ole silleen valmis sitä hoitamaan. Et semmonen tietysti on yksi, mitä voi miettiä, että kannattaako joku lävistys ottaa, että paljonko on valmis siihen uhraamaan aikaa ja onko mitenkä kärsivällinen ihminen. Ja sitten, no tietysti on sitten makuasiat, että kannattaako ylipäätään ottaa jotain, tykkääkö siitä vai ei. Että
vaikka olisi joku haippilävistys, joku septumi, mikä kaikilla tuntuu olevan, tai nenäkoru, niin jos se ei vaan niin kuin tunnu omalta, niin eihän sitä sitten kannata ottaa. Että ottaa sitten jotain muuta, tai jos vaikka tuntuu, että ei ole ikinä nähnyt hienoa korua kellään septumissa, niin onko se miten todennäköistä, että sä löydät sitten sellaisen korun, mikä sulle sopii. Jos ne niin kuin näyttää aina vähän oudolta, se nyt tietysti on aika itsestään selväkin asia, että näinhän se on, että miksi harkita semmoista lävistystä, mikä ei näytä siistiltä, mutta kyllähän siinä aina niin käy, että joku juttu, kun on tosi haippi, niin siitä innostuu ja alkaa miettiä, että pitäisikö mullakin olla. Siitä ehkä päästään sitten sellaiseen, että kun lävistykset tietysti on vähän anatomia kohtaisia, että vaikka nenätkin, niin ihmisillä on erilaisia neniä, niin se mikä vaikka jonkun toisen nenässä näyttää täydelliseltä, niin voi olla sitten, että niin kuin ei samalla näytä sit sun nenästä, että jos sulla on joku tietty visio, esimerkiksi mullekin on tuonut asiakkaat kuvia vaikka korvista, että on niin kuin se korva siinä kuvassa, missä on sitten tietyssä kohdassa lävistykset, ja sitten kun me aletaan katsoa sitä asiakkaan omaa korvaa, niin huomataankin, että ei siinä olekaan edes samaa paikkaa olemassa, että on vaikka toi kaari täällä on aivan erilainen kuin siinä kuvassa, ja sitten me ei saa tehtyä sitä siihen, niin sitten tulee se, kannattaako lävistys ottaa homma, että kannattaako ottaa sellaista lävistystä sitten, mikä ei näytä siltä, mitä on niin kuin ajatellut, että jos on vaikka asennoitunut hirveästi siihen, että nyt tehdään tämmöinen ja tämmöinen rustolävistys tai vaikka industriaali, ja sitten ei anatomia riitä tavallaan siihen industriaaliin tai siihen, mitä on mielessään nähnyt, niin kannattaako lähteä tekemään sit kompromissia vai ei, että pitäisikö sitten vaan vetäytyä vielä mietintämyssyn pariin ja ihmetellä, että mitähän me sitten tehtäisiin. Et sitäkin voi vähän miettiä jo himassa, että riittääkö oma anatomia, tai jos on vaikka, ei ole mitenkään kauhean harvinaista, että ihmisellä on vaikka vähän epäsymmetrinen nenä, että toinen puoli on pikkusen näin ja toinen on vähän näin, tai itselläkin on ihan tälleen vinossa nenää, kun tarkkaan lähtee katsomaan, et kannattaako sit vaikka lähteä ottaa, jos tykkää tosi paljon symmetrisistä nenälävistyksistä ja on vähän semmoinen pikkutarkka ihminen, niin kannattaako sitä lähteä sitten tekemään itselleen semmoista vaikeaa tilannetta, että jos ei ole 100% symmetrinen nenä, niin ottaa siihen ne lävistykset ja sitten harmittelee sitä, että nämä ei ole nyt täydelliset, koska ei siihen välttämättä ihan silleen saa sitten tehtyä semmosia kuin on miettinyt. Sekin tietysti on ihmisestä kiinni just, että miten tarkka on, ja suurinta osaa edes haittaa, ja kyllähän sehän on se fakta vaan, että ihmiset on harvemmin symmetrisiä, korvat voi olla erilaisia, nenä voi olla mutkalla johonkin suuntaan, ja näin, siinä ei ole mitään pahaa, mutta eihän siihen sitten ihan semmosia niin kuin millin tarkkoja lävistyksiä välttämättä saa. Se on yksi homma, mitä voi kanssa kotona vähän ränklätä, että onko semmonen anatomia, mihinkä saa täydellisesti juuri semmoiset lävistykset, kun haluaa. No, mitähän mulle vielä tulisi mieleen tässä näin? Minäpäs mietin. No niin, back. Semmonen tuli vielä mieleen, että kannattaako ottaa lävistys, niin vähän siitä ajankohdasta kannattaa miettiä, että kannattaako ottaa lävistys vaikka ennen kesää, kannattaako se ottaa ennen ulkomaan matkaa, kannattaako se ottaa ennen vaikka jotain tärkeää tapahtumaa, milloin on esimerkiksi jotkut kuvaukset, niin semmoinen tietysti voi miettiä kanssa siinä sitten. Tai jos tietää, että on menossa jonnekin leikkaukseen tai on jotain esim. Magneettikuvauksia tai tällaisia tulossa, niin silloin voi miettiä, että kannattaako se ottaa just nyt vai pitäisikö sitä vähän siirtää, ettei sitten mene hankalaksi, vaikka että joutuu ottaa sen pois esim. Just röntgeniin tai magneettikuvauksiin, tai sitten että menee vaikka ulkomaan matka silleen pilalle, että sitä pitää vahdata koko ajan, että paraneeko se lävistys siellä, tuleeko siinä ongelmia, voiko uida, voiko riehua jossain hiekkarannalla, ottaako kyynärpäätä festareilla naamaa. Että semmosia voi miettiä, se nyt ei ole semmoinen kannattaako ottaa vai eikö kannata, vaan lähinnä, että milloin se kannattaa ottaa se lävistys. Niin sitäkin on hyvä miettiä, se monesti tulee yllätyksenä asiakkaille semmoiset asiat, että olen monta kertaa tehnyt vaikka nenälävistyksiä tai
ottaa jotain suualueen lävistyksiä ja sitten on tyyliin seuraavalla viikolla hammaslääkäriä ja siellä sanotaankin, että no niin, röntgenin takia pitää ottaa tää pois ja sitten se meneekin heti umpeen tai magneettikuvaukset tulossa. Sitähän ei tarvitse silleen magneettikuvauksia välttämättä ottaa pois, jos se on titaanikoru, mutta jos se on siinä niin kuin kuvattavan alueen kohdalla, niin sittenhän se pitää poistaa, että ne näkee mitä ne haluaa nähdä. Niin nekin on joskus unohtunut, että voi olla silleen lähitulevaisuudessa jotain magneettikuvausta tulossa ja sitten on otettu lävistys ja se menee sitten umpeen tai hankalaksi se takaslaitto. Niin se on hyvä kans miettiä, että milloin se lävistys kannattaa ottaa. Reissussakin olisi siistiä, kun olisi vaikka uusi napalävistys, mutta onko se sitten siistiä, jos se reissu menee pilalle ja se lävistyskin menee pilalle. Että miettii vähän sitäkin. Mut niin, all in all, kannattaako ottaa lävistys? Sehän on siitä kiinni, että kuinka paljon sitä haluaa. Että haluaako helpon elämän, haluaako taistella lävistyksen kanssa. Jos on vaikka semmonen, että lävistäjä sitten konsultoit lävistäjän kanssa sitä hommaa ja se sanoo, että no mä en tiedä, että sulla on semmonen napa, että mä en ole ihan varma pysyykö tää tässä, kasvaako se ulos tai että sulla on britkessä vaikka sen verran tiukasti ihoa, sen verran vähän ihoa, että en ole ihan varma kasvaako se siitä pihalle vai ei, niin sit se on vaan semmonen mitä pitää miettiä, että onko se sen arvoinen, että paljonko arvostaa ensinnäkin omia rahojaan ja onko se vörtti sitten vaikka jos se lopputulos on se, että se on 3 kuukautta siinä, se on pari viikkoa hyvän näköinen, sitten se alkaa punottaa, puskee töhnää, pikkuhiljaa kasvaa ulos. Niin onko se vörtti sitten maksaa siitä vaikka 60? Ja jonkinlaiset jäljethän siitä monesti jää tietysti, jos tosi nopeasti ottaa sen pois, niin harvemmin mitään isoa, mutta jotkut jäljet siitä jää ja jos napakoru kasvaa ulos kokonaan, niin siitä voi jäädä isokin jälki, niin sitten se on vaan ajateltava se, että kumpi on tärkeämpää, punnittava vähän sitä. Mutta pieniä asioitahan ne on ihmisen elämän kaaressa, että jos nyt muutaman kuukauden tappelee jonkun lävistyksen kanssa ja vähän rahaa menee hukkaan, niin ei se maailman loppu ole. Mutta siihen ei oikein kukaan muu osaa sulle vastata, että sit se on mietittävä vaan itse, että onko se vörtti. Mutta tällaista yllättävän usein kysytään, että kannattaako X-lävistys ottaa, niin tässäpä minä vastasin ja vähän erilaisia näkökulmia toin tähän asiaan. Niin kiva, jos jaksoit loppuun asti. Jos tykkäsit tämmöisestä videosta, niin pistähän kanavaa tilaukseen, paina tykkäystä, niin minä kävelen ja vastailen teille lisää. Yes. Thank you, moi moi!